Ihanaa, että tulet tekemään mun kanssa tämmöisen hyvän fiiliksen aamujumpan. Eli simppeleitä liikkeitä, mutta nämä kun toistat joka ikinen aamu, niin se fiilis, millä sä lähdet päivään, on ihan eri, kun sulla veri kiertää, aineet vaihtuu, energia kiertää. Laitas kokeilu. Lähdetään ensin ihan vaan ravistelemaan. Eli sä oot työllä ollut paljon paikoillaan, tai sitten jos sä teet tätä keskellä päivää tai illalla, niin tää on semmonen, missä sä vähän niin kuin shakeaat sitä sellaista jännitystä pois. Sitä, että sä oot yön aikana ollut paikoillaan, niin pistetään taas se keho sieltä liikkeelle, tai sitten päivän aikana naputellut paljon paikoillaan. Eli ravistelua, tärinää, sä voit lähteä vähän, jos sä osaat tai sun keho osaa. Täristää, huomaa tää hengitys. Mä hengitän aika kovaa tässä sen takia, että se muistuttaa sua, että myöskin hengität. Sä voit laittaa vaikka silmät kiinni, eli sun ei tarvitse tehdä samaa kuin minä. Eli nyt vaan täristät ja ravistelet. Käsiä, hartioita, jalkoja, hytkytät. Miten sun keho ohjaa sua menee? Mikä tuntuu hyvältä? Hyvä. Jos haluat pitää pienen tauon, voit pitää pienen tauon, mutta sitten myös ota vähän hyppelyitä. Anna noiden käsien roiskua tuossa sivulla ihan rennosti. Hengitä. Eli ne hartiat, sä tunnet miten ne rennosti ne hytkähtää tonne korviin ja sitten ne rennosti hytkähtää sieltä alas. Myös tää hengitys on semmonen, mikä herättää sua taas henki. Eli anna nenän kautta keuhkot täyteen ja suun kautta voit huokasta sieltä ulos. Hyvä. Pysäytä. Ihan hetkeksi aikaa. Sulje silmät. Tuo ajatus sun kehoon. Miltä susta tuntuu? Miltä se liike tuntuu sun kehossa? Hyvä. Sitten kun oot valmis, lähde tekemään niin, että sisähengityksellä kädet nousee tonne ylös ja uloshengitystä roiskas alas. Ja jos teet tätä vaikka työpäivän jälkeen, sit sä voit oikein miettiä, että jos siellä on ollut jotain ärsyttäviä asioita tai on ollut joku sanaharkka jonkun kanssa tai joku, niin sä voit nyt oikein miettiä, että sä roiskaset sun kehosta sen pois. Mä oon valmis luopuun. Se on ihan turhaa, se meni jo. Sitä ei ole enää. Mä oon valmis luopuun siitä, niin antaa mennä. Tää hengityskin vaikuttaa meihin, eli kun oikein otat äänen kanssa, niin huomaa miten vapauttavalta se tuntuu. Hyvä. Jätä sinne alas ja jätä niin, että voit nojailla tähän polvien päälle. Tai sit jätät ihan tonne rennosti, niskat, hartiat, rennot ja päästät tänne. Roiku hetki, ihan rentona niskat, eli sä et katso tonne lattiaan, vaan päästät sen pääroikkuun. Ja jos avaat silmät, niin sä näet, mitä näkyy sun jalkojen välistä sinne takaseinään. Jalat on sellaisessa lantiolevyssä haarassa, ei sen leveämässä. Hyvä, sisähengitys vielä täällä alhaalla. Ja rullailet sieltä pikkuhiljaa ylös. Hyvä. Hartiat rennot ja lähdetään tekemään rentoa kiertoa. Anna käsille läiskästä. Eli mä oon huomannut, kun mä paljon ohjaan tunteja, niin että ihmiset on todella kireitä ja jäykkiä. Ja tää tämmönen, että me päästetään rennoksi itsemme. Ihan vaan, että niinku just, että jalat tekee ja kädet hötkyttää tai tässä, että niin kädet voi vaan niinku läiskähtää ihan rentona tonne vartalolle. Niin se on yllättävän, minä on monesti ne kädet ja se on tän näköistä se liike, eli koita päästää ihan rennoksi. Älä toki tuomitse, äläkä syyttele itseäsi, jos siellä on sitä jäykkyyttä, niin se kertoo sen oman tarinansa, kuinka siellä on kiristyksiä lihaksissa, faskioissa, hermostossa. Eli meidän pitää opetella, ollaan opetettu reagoimaan jännittymällä vastaan. Nyt meidän pitää opettaa rentoutua. Hengitä sisään, ulos.
Käännä vähän sieltä kantapäästäkin aina, eli koko lantio kiertyy pikkasen sinne matkaan mukaan. Hyvin semmonen rento. Hyvä, pysäyttele keskelle. Rennot hartiat. Selkäranka on oikein pitkä. Ota sisäänhengitys täällä ylhäällä. Ja uloshengityksellä lähde rullaa. Painat kevyesti leuarintakehän, painotaan kylkiluita, vatsaa mennä nikamalta alas. Niin alas kun tuntuu hyvältä, voit jäädä polvien päälle tai jatkat sinne, polvet kantsiin pitää vähän pehmeinä. Rento niska, rennot hartiat, roikottele miltä tää tuntuu, hengitä. Hengität syvälle tänne selkään ja kylkiin. Hyvä, ota vielä sisäänhengitys. Uloshengityksellä rullaa ylös. Hyvä, kun oot valmis. Hartiat on rennot. Sisäänhengitys avaa. Sydän auki, katsetta vähän ylös. Uloshengitys pyöristä. Painat napaa sinne rankaan. Sisäänhengitys. Uloshengitys. Tämmönen virtaviivainen. Jos on kovasti jännityksiä hartioissa, tipautat käsiä vähän alemmas. Pidät vaikka taukoja, ravistelet. Ja muistat, että päivän aikana fiilistelet vähän sitä rentoutta sinne hartioihin, jos tuntuu, että on ihan köttyrässä sieltä ylhäältä, niin se, että opetellaan takaisin rentoutta, opetellaan takaisin rauhaa. Opetellaan reagoimaan jännitystilaiseen, kiireeseen, stressiin rennommin. Ne on kaikki opeteltavissa. Hyvä. Avauksen jälkeen päästä kädet alas. Rentouta hartiat joka väliin aina vähän. Hötkytä ravista. Siellä on paljon, me kannetaan taakkaa tää hartiassa. Hyvä. Sisäänhengitys, pitkä ranka. Uloshengitys rullaa. Nikamalta alas. Aina vähän välirullauksia sinne väliin. Sisäänhengitys alas. Syviä hengityksiä, rintakehä liikkuu. Voi olla puolimatkassa, voi olla ihan alhaalla, polvet vähän pehmeät joka tapauksessa. Hyvä, sisäänhengitys vielä. Uloshengitys rullaa ylös. Hyvä, rennot. Niskat rennot, hartiat. Vähän vielä kylkikallistusta. Vähän jännitä vatsaa sisäänpäin, niin saadaan tuki. Sisäänhengitys kallista sivulle, uloshengitys vaihtaa. Ja aina koita hengittää tänne ylempään kylkeen täältä isosti auki. Jos tuntuu, että apua ei jotenkin se hengitys niin kuin lakkaa heti alkuunsakin, vaikea hengittää näin päin, niin käännä se hengitys sitten uloshengityksellä taitat. Mutta huomioi se, että siellä on melkoisia kiristyksiä, jos me ei pystytä hengittämään. Ja se on myös pikkasen opettelukysymys, eli jos aamuisin otat tämän ohjelmistoa ja havaitset pikkuhiljaa kehossa vapautumista ja oppimista siihen erilaiseen hengitykseen ehkä, niin myös havaitset sen vaikutuksen. Eli kaikkea pystyy keholle opettamaan. Tämä on myös tärkeä suunta selkärangan hyvinvoinnille. Muistaan sinne sivuille venyttää. Hyvä. Kerta vie molemmat puolet. Hyvä. Jätä keskelle rennot hartiat. Hyvä. Sisäänhengitys vie kasvat pituutta. Eli vahva pitkä rangan asento uloshengityksellä. Rullaat alas. Jätä, pysy. Ihan rentona. Hyvä, viimeinen liike vielä. Jää tänne alas ja avaat sieltä vähän jalkoja ehkä leveämmälle. Varpaat ainakin auki. Vähän haet sitä asentoa, mikä on sulle hyvä. Sisäänhengityksellä. Koitat istua tästä alas. Painat vähän kyynärpäillä tuosta polvia auki. Selkärankaa suoraksi ja uloshengityksellä ylös. Mä tiedostan, että siellä saattaa olla sen verran kiristykset. Voi olla, että sun pitää pitää kädet lattiassa. Voi olla, että kannat nousee. Teet sillä tavalla, kun itselle tässä hetkessä sopii ja huomaat, että pikkuhiljaa. Varsinkin jos joka ikinen aamu otat tämän ohjelmistoon viikon 2 päästä, sä oot jo aika eri tilassa kuin mistä lähdit. Ja tää on semmonen ehkä pieni haaste sulle nyt. Kokeile. Ei tarvi uskoa mun sanoja, mutta kokeile itse, kuinka nopeasti sulla alkaa helpottaa. Täällä avaa loistavasti lonkat, koko sen alavartalon, koko alkumatka tehtiin ylävartalolle avaavaa, rentouttavaa, niin nyt vielä tämä myös energisoi hyvin, eli käytetään siellä isoja lihaksia, eli muista hengittää.
Lähtee veri kiertään. Hyvä, kertavia. Ja jätä sinne ylös. Ota jalkoja vähän lähemmäs, rentouta. Kaiken näköistä hötkyttelevää liikettä, se tekee sille keholle hyvää. Hyvä, otan vielä sisäänhengitys alhaalla. Uloshengityksellä rullaan nikamalta ylös. Ja hetkeksi aikaa kun pääset ylös. Sitten kun tuntuu hyvältä, jos tuntuu, että vintti pimenee vähän, niin pidät silmät auki. Mutta sitten kun tuntuu hyvältä, niin laita hetkeksi aikaa silmät kiinni. Tunne oma hengitys. Miltä se tuntuu? Hartiat on rennot. Miltä se tuntuu? Kasvot on rennot. Hampaat ei pure yhteen. Purupinnat pitäisi olla yhdessä vain, kun me syödään, purraa jotain. Muuten leuat on rennot. Hyvä. Sitten vaan kaunis hymy enää puuttuu. Kiitä itseesi. Päivän hyvä työ tehty, keho herätelty tähän päivään. Mahtavaa päivää. Kiitos kun katsoit. Pikkuhiljaa aina lisää videoita.